että me voidaan pitää metabolismia hengissä. Se on kulkailla, jos ei pitää lämmitystä. Eikä pintaa. Eikä ne suu sitten. Ne mielikuvat on tämmöisiä pikkutietoisuuksia. Ja niiden mielitajunnat mielikuvat myös. Ja sitten me ollaan mielikuvia isommissa tarinoissa. Perhe, yhteiset, kaiken näköiset, jopa kansakunnat. Että siinä on tämmöinen hierarkiatajunta ja se on täysin väistämätön. Ja sitten myöskin maapalloa. Me oltais sen pikkusia neuroneja, jos vertaa aivoja. Siinä olisikin antoisa. Eli sulla on jollakin tapaa sitten tämmöinen pansykistinen. Se on tämmöinen, mä otan suoraan tähän fysiolle puhuvalle systeemistä, niillä oli systeemiä. Se on ihan sama rakennut tietoisuudelle, että aivot on vain yksi taso tässä hierarkiassa. Sitten on alempia tasoja ja ylempiä tasoja. Fyysikolle se olisi täysin mahdoton tehtävä yrittää selittää, että miksi joku tietoisuusmoduli olisi ainut tietoinen tässä maailmassa. Se on täysin mahdoton, se on niin älytön idea. Ja sitten siellä ylimmällä tasolla on sellaisia asioita kuin tuota, esimerkiksi enkeli. Tai mä panin vähän huumorilla sen enkeleitä, onko heitä, että jos joku haluaa niitä enkeleissä nimettä, niin miksi ei, mutta pakko vetää se johtopäätöksenä fyysikkona, eli pysyä, niin se on, että täällä on tämä tajuntojen hierarkia. Mitä se on, sitä on sitten vaikea tarkemmin hahmottaa. Jopa mitä mekin ollaan. Siitä onko sitten, onko tässä nyt aikaa pikkasen selittää? Joo, mutta tuosta kannattaa varmaan sun käsityksestä tästä tietoisuuden hierarkiasta, niin se varmaan aika lähelle osuu kuitenkin pansykismiä. Pansykismi on tietysti hirveän monenlaista, että on neurotieteilijätkin mennyt siihen suuntaan. Jos haluaa tuosta vähän tarkempaa tietoa, niin sitten on tarkoitus tuossa pansykismiä. Mutta sano vaan, jos oli vähän sitä. Mitäs oli vaan tämmöinen, että mitä me ollaan? Se olisi tietysti mielenkiintoista. Mistä se meidän tietoisuus tulee? Tulee se varmasti tästä aistimuksista. Sitten meillä on ajatuksia, ei ole vähän abstraktiimpaa. Eli mitä se on? Tietysti aistimuksia kehosta. Mitä on ne ajatukset? Mitä on, kun mä ajattelen vaikkapa päivän politiikkaa? Mistä se tulee se? Tämä abstraktiimpi sisältäminen on ajattelu. Ja tässä on sitten tämmöinen, sen verran mä joudun puhumaan tätä teekin, että siellä päädytään erilaisen kenttäkäsitteeseen kuin Maxwellin teoriassa elektrodynamiikassa. On sähkö- ja magneettikenttiä siellä, jos on kaksi systeemiä A ja B, niiden kentät summaattuu. Ja siinä menetetään informaatiota. Ei tiedetä, siis summa ei kerro siitä, mistä se on saatu. A-sta A-pist B. Se ei kerro sitä. Ihan sama kuin summa 2+3+5. En mä tiedä, ei se vitonen kerro enää, että oliko se 2+3, vaan on semmoista 1+4. Kyllä. Se menettää informaatiota valtavasti. Ja tällä teiteellisessä sitten käy näin, että jokaisella systeemillä on kenttäidentiteetti. Niin biologiseen kehoon liittyy tämmöinen kenttäkeho, magneettinen keho. Ja se olisi täällä biologiassa ja tietoisuudessa ihan olennaisessa roolissa. EEG, se liittyy siellä. EEG, siihen pumpataan hirmuisesti metabolista energiaa. Ja se sisältää informaatiota siitä, mitä mun päässä liikkuu, mikä on tämä aivojen tila. Mutta jos hassulta, että me tuulataan tämmöinen energia, että lähdetään vaan tuonne taivaalle tätä energiaa. Ja tässä se selittyy se meistä, me magneettinen keho. 10 Hz alfa vastaa tämmöistä maapallokokoon luokkaa olevaa. Summan ja resonanssi. Joo, että se on aika hirveän tarkkaa maapallon ympärys. Mutta meillä olisi tämmöinen magneettinen keho, joka olisi sitten oikeastaan se meidän intentionaalinen agentti, joka käyttäisi sitä biologista kehoa. Ja motoriikkaa liikuttelisi sitä. Ja sitten ottaisi aistisyydettä, koska se pystyisi kontrolloimaan, se tiedäisi mitä biologilla kehoa tapahtuu. Ja tämä olisi se uusi tapa nähdä. Ja tässä tulee sitten, se olisi tämmöinen, myöskin tämä kolmannen persoonan perspektiivi. Meillähän on semmoinen tunne, ja tarkkaillaan vähän niin kuin itse, että mitä tuo nyt tekee, mitä se nyt toimii. Meillä on aina tämä kolmas persoona ikään kuin läsnä. Nimitetään kolmannen persoonan perspektiiviksi tätä. Ja se selittyy sitä magneettinen keho. Se katsoo kyllä mun perä.
ja sen toimauksia ja sitten myöskin sen samaistus. Ihan me, kun me samaistutaan kodottajilta tehokustajilta intensiivisesti, mutta samaistutaan sinne kohtaan. Se on samalla tavalla se, se samaistus tähän biologiseen kehoon, että mä oon tämä biologinen keho. Niin. Kysymyksenä vaan vois nyt pohtia, joo, että miten joku 10 hertsiä, niin ihminenhän on ihan näkymätön semmoisessa, vaikka kuvitellaan, että tutka, 10 hertsin tutkalla etsii ihmistä, että miten se kontakti toimii sitten niin näin korkealla taajuudella, pienillä jaksolla. Siinä on resonanssi, että kun, tämä, tai kun sama, täällä on vastaan, otin tämä magneettinen keho, se on setotulitaajuus, jos on 10 hertsiä, ne on tämmöisiä hyvimmätarjoittajia. Niin, ihmisen kenttä on iso, niin silloin se toimii. Joo, joo, se on oikeastaan kvanttiteoriassa, kun me tiedetään taajuus, me tiedetään aallonpituus, 10 hertsin tapauksessa on maapallon koko. Niin silloin tiedetään, sitten siinä on vielä makroskopinen kvanttikoelissa, mitään. Joka tapauksessa ne tulee mahdollista, että ainakin näillä etäisyyksillä tämä kommunikaatio toimii. Se menee tämän maailman signaali ja siitä tulee vaste sitten tämmöisenä kontrollisignaalina, joka, joka liikuttelisi näitä kehoja. Tämä oli se idea. Että ei siinä tarvita mitään kerrannaistaajuuksia sitten. On, on siinä koko EEG vastaan. Koko spektri tavallaan. Sillähän 10 hertsin monikerrathan esiintyy EEG:ssä resonanssitaajuuksina. Sitten siellä on monia muita, että tietysti niitä selittämällä on yksi. Niistä ei paljon puhuta, niistä EEG:n korkeimmista taajuuksista, 400-500 hertsin. On siellä semmosia. Ihan vaiettuja juttuja. Sitten myöskin nämä hyvin matalat, jotka menee alle hertsin, niistäkin ei juuri puhuta, mutta niitä on jo minuutin luokkaa, onko pitempiäkin. Mutta joka tapauksessa idea oli sitten tämä taajuusresonanssi, tämä niin kuin radiovastaanotto. Se oli ihan sama, sama idea, radiovastaanotto. Täältä lähtee taajuutta, toisessa päässä syntyy resonanssi, syntyy tämä kytkentä. Hermoniseen ilmassa. Ja se olisi se keskeinen idea tuossa. Tuossa tämä magneettinen keho taas parapsykologia, etämentaalin vuorovaikutuksia. Magneettinen keho olisi jatkuvasti tämmöisessä etämentaalin vuorovaikutuksessa. Se voisi olla myöskin toisten kehojen kanssa. Se tulisi tämä telepatia esimerkiksi tällä tavalla, tai sitten psykokineesi. Eli, ja tietysti joidenkin... Sitähän on tutkittu myöskin, että tämä telepaattinen epävuorovaikutus toimii Faradayn häkin sisällekin ja jopa sukellusveneeseen. Joo. Joo, siinä on sitten tulee taas tämmöinenkin, että no 10 hertsiä on aika pitkä aloitus. No kyllä se Faraday hakki periaatteessa tavallisen vapauden sulkeisiin pois, mutta sitten onkin pakko mennä kvanttiteoriaan ja sen yleistykseen, että meillä on tämmöinen valaisemattoman aineen ongelma. On jotain ympäriltä. Täällä tämä teoria ennustaa, että meillä on Planckin voikin, jossa voi olla moninkertaisesta tavallisesta olennaisesta. Ja kun se on moninkertainen, kaikki kvanttiskaalat skaalautuu samalla tavalla. Saadaan makroskopinen kvanttikohde, joka on koko biologian pointti. Tällainen biologinen keho ei voisi käyttäytyä koherentisesti jo tavallisessa kvanttin kannalta. Se olisi vain tämmöinen kemikaaleja pytyssä, ei sitä pytty tekisi mitään ihmeellisyyttä. Se olisi täysin tasasta homogeenista massaa. Mutta sitten tulee tämä kvanttikoherenssi ja selittää tämä biologian koherenssi. Ja sitten kun meillä on tämä kvanttivoki on suuri, niin siitä seuraa erinäisiä asioita. Mä en muista sun kysymystä. Mutta joka tapauksessa se olisi ihan väärin. Oli tämä, että onko, pystyykö selittämään näillä sähkömagneettisilla vuorovaikutuksilla se tällaista, jos on Faradayn sisällä. Kyllä joo, nämä valaisemat on fotoni ei vuorovaikuta sen tavallisen aineen tai suoraan. Eli se myös läpi sosta-pointti. Tämä valaisemat on fotoni, miten täytyy ensin muuntua tavallisiksi. Ja sen jälkeen ne voi vaikuttaa, mutta se todennäköisesti aika pieni. Silläkin on arvioita ja tulee tämmöistä kokeellista havainnoista, tämmöistä uudesta havainnoista. Mutta mä en pysty sanomaan, mitä on lukua tässä. Se riippuu nyt tähän toimintaan myöskin tästä fotonienergiasta ja tämmöistä tekijästä. Mutta joka tapauksessa tämä Faraday haki läpi menee, koska se on tavallaan semmoinen, että se vuoro odottaa hyvin heikosti tavallisia aineita. Mutta vuoro vaikuttaa. Siinä on se ero normaaliin valaisemattomaan aineen selitykseen. Siellä sanotaan vankaa mitä kuuluu. Entä sitten puhutaan
Niin, jos sitten mennään taas näihin kausaaliteettiin, kun puhutaan nyt taas ennalta tietämisestä ja tällä tämän tyyppistä. No siinä on sitten, että tulee tämä, tässä oli näin päin, meni tämä oksitasvo, tai se kasvo tähän suuntaan. Tähän suuntaan kasva, niin silloin siinä menee tähän suuntaan, voi sanoa, ja kun tähän suuntaan, niin silloin menee tähän suuntaan. Että siihen tulee tämmöinen ajassa taisepäin kommentti. Joo. Ja silloin voit kuvitella esimerkiksi, että sä edät tuonne, se heijastuu tuolta ja tulee tämmöinen. Tällainen teoria on kehitetty Edmein, fyysikko Edmein toimesta, että ennalta tietäminen voisi itse asiassa olla näissä kaikissa yliaistellisen havaitsemisen muodoissa se perusilmiö. Eli tuota telepatiakin voisi selittää ennalta tietämisellä, jolloin henkilö vaan saa tietää etukäteen, että mitä tämä toinen ihminen ajattelee tai on sitten ajatellut sillä hetkellä ja saa ennalta tietämisen kautta sen tiedon sen sijaan, että tulisi telepaattisesti hänelle. Joo, siinä on tämä telepatiaseen, se liittyy kyllä tällä kvanttitietoisuudella, jos on kaksi ihmistä vaikkapa kvanttitietoisuudella, ja sitten tulee tämä kvanttimutta, niin silloin sillä hetkellä. Tai nyt me ollaan varovaisia. Jos on kvanttitieto, niin on tavallaan kuin sama yksikkö. Silloin voisi ajatella, että ne jakaa tätä tietoisuutta. Ne tämmöisiä jaettuja mielikuvia. Se olisi yksi telepatian selitys. Toinen olisi sitten tämä klassinen, että menee vaikkapa tuohon suuntaan. Siinä oli sitten heijastuu ajan suunnassa taaksepäin ja tulee tänne. Se olisi tämmöistä klassista kommunikaa. Se voi hyvin olla, että ne on molemmat. Tällä, kun on näitä kvanttikomputeksia tai tämmöisiä, mä saan termiä mieltä, niin siellä on just sekä klassinen että kvanttikieto, se molemmat on ikään kuin mukana siinä. Tämä voi olla hyvin, että ne molemmat on mukana, mutta tota mennä on. Tämä fyysikko Edmei, hän tunnettu tuon Yhdysvaltain projekti Tähtipaltin puitteissa. Projekti Tähtipalttiin, eli Stargate-projektin tutki kaukokatsontaa, Wimont Viewing ilmiötä, Yhdysvaltain hallituksen lahoittama hake vuodesta 1972 vuoteen 1995, ja senkin jälkeen on muuttu, että se jollakin tavalla Yhdysvaltain hallitus jatkaisi edelleenkin näitä tutkimuksia, mutta me ei ole siinä mukana vuoteen 1995 saakka, ja hän on kehittänyt sitten tämän teorian, että se ei astuisi todella ajan kautta. Ahaa, sillä on tämmöinen. Ah, joo. Tämä se on telepaattinen viesti. Osa sitä. Sitten se tietysti on tämä magneettinen keho. Jos minulla on magneettinen keho, joka luottuu maapalloluokkaan jopa galaksin skaalaan. Ja tämmöiset galaktiset rytmit, päivä, vuosi, on pikkusen ero näistä aurinkoliittymistä. Ja ne on havaittu, niitä on evidenssiä, että ne on mukana näissä biologiassa. Joka viittaa siihen, että meillä olisi tällä magneettilla jopa galaksin koko mukaan. Joo. Satoja tuhansia. Joudun tässä pikkuhiljaa olemaan päättämään tätä tilaisuutta, mutta laitan tuonne, että on tuon kiljoja sitten linkkinä tuonne videoiden kommenttiosioon, niin sitä kautta sitten voi ihmiset tutustuu ja populaalimpaa otetta varmasti löytyy sun blogista sitten, että sieltä on blogissa on. Vähän kai kansantajuisemmin ehkä. Yleensä siellä on sitten, ne on kyllä englannissa. Ja siitä on kyllä, että se on ihan mielempi vaatii se vaiva. Terminologi on tietysti semmoinen, joka on poikkeaa. Oliko vielä kysymyksiä? No tavallaan ulkopuolelta tuo sähkömiehenä ja tuo Faradayn häkki vielä, kun ne on niin huonoja ne niiden Faradayn häkit. Mäkin olin tuolla teknisessä korkeakoulussa, niin siellä oli lämpötekniikan labrassa Faradayn häkki, niin se oli niin huono, että siitä tehtiin naulavarastoa, ei siltä tehnyt mitään. Aina kun meni joku kone yli, niin se sotki mittaukset. Se on kyllä paikolaji se Faradayn tekeminen. Millä niitä kvantteja sitten mitataan? No se on sitten näiden kokeilijoiden.
näppi niin erossa, että se olisi ihan kokonaan oma taiteenlaansa, että en yli kertomaan siitä mitään. En pysty äkkiä antamaan sellaista pikkuluetta. Voi olla, että niillä on vehkeitä, mutta niistä ei vaan puhuta. Joo. Tätähän tämä valosanottava ongelma, se on tämä yksi näitä isoja monia. Se on yksi niistä, ja tässä nyt olisi tämä biologia ja varsinattuna aineen yhteys. Että se tekisi makroskopisen kaikkipohjan, jos varsinattuna aine on sitä, mitä mä väitän. Eli tämä on biologian yksi ongelma. Miksi me käyttävät, että jos me pohjaan yksityinen, jos se magneettinen keho, sen kvanttikohjanssi, indusoisi tämmöinen keho, pohjanssi, se olisi ohjattua kohdellisesti ja sinänsä minun kehon nämä yksittäiset osat. Olisi meillä aina kisatunnallisesti käytössä, ellei niitä ohjattaisi tuota korkeammalta taholta. Se olisi lähinnä se idea, se kvanttikohdellinen siirrys olisi täällä alemmilla tasolla. Tasolla sitten täällä, jossa nämä järjellisen käyttäytymisen aiheuttaa. Se olisi tämä tulkinta siinä. Sillä on hirveän paljon. Mä oon tuossa varmaan 20 vuotta joutunut tätä valosanottomaa ennettä. Sieltä tulee koko ajan hienoja tuloksia. Ihan tällä galaktisella tasolla, galaktisesta valosanottomasta aineesta. Biologiasta tulee tuloksia, jotka on tulkita tämän valosanottomuuden lattimotiota kielikia avulla. Monelta suunnalta kondensoitumista ja sieltä tulee koko ajan hienoja tuloksia, outoja, kunnollisia. Samalla idealla, että näistä datasta ei ole todellakaan puutetta, niin sitä tulee joka suunnasta. Puolustusvoimien ja tutkimuskeskuksella varmaan löytyisi laitteistoja, joita ei välttämättä ihan kauheasti menekään julkisuuteen markkinoille. Mistä keskuksesta sä puhuit? Puolustusvoimien ja tutkimuskeskuksella. Miten sitä analogiaa tämän valaisemattoman aineen ja skalaariaaltojen välillä, kun on semmoisia aaltoja, mitkä kumoon toisensa ja se ei näy mittarissa? Tässä on, mä joutuisin tuomaan taas uuden palasin tätä avaruusaikakäsitystä. Siellä on mahdollisia, mä puhun joista tämän entisestä kertaa, ja mä olisin voinut puhua avaruusaikaleiristä, ne on äärettömän lähellä toisiaan, mutta ei ihan. Jos otat tänne kentän ja tänne kentän, ja ne on vastakkaismerkkisiä sähkökenttien magneeteissa, sä pistät sitten hiukkasen, joka koskettaa molempia. Tällainen pieni kolmipinta, joka koskettaa molempia näitä pintoja. Välittäjänä. Niin se kokee molempien kentät, mutta kun on vastakkaismerkkisiä, niin lopputulos on nolla. Se ei koe mitään pohjaa. Siinä on olennaisesti se, että tämä määritelmä sille, että on kenttä, että koetaan voima. Sitä se lähtee aina ihan fysiikan oppikirjasta, että se on se, miten mä nyt sanoisin, tämmöinen, mä en saa sanaa mieleen, tämmöinen määritelmä, käytännön määritelmä sille, mitä on kenttä, mitä taas on aiheuttama voima. Siitä päätellään. Ja nyt jos on nämä kentät vastakkaisuuttaneet, mutta eri avaruusaikavälillä, niin niiden aiheuttamat voimat kumoavat toisensa, jos me mitataan testipartikkelilla, mikä voima tuli, niin ei mitään voimaa, ei mitään kenttää. Että se, ne ikään kuin kumoaa toisessaan nämä kaksi kenttää. Ja semmoinen sujahtaa Faraday-häkin molekyylästä ohi sinne, läpäisee kaikki. Joo, että tämä on yksi tämmöinen hauska ilmiö, mikä jotain, joka on ihan uutta, tämmöinen mahdollisuus. Tämähän on, mikä se on, uutta tämmöinen. En muista nimeä. Se on puhunut tämmöistä. Se vaan väittää, että näin on, mutta se ei pysty sitä matemaattisesti perustelemaan millään tavalla käyttää ja vastakkaismerkkinen kenttä. Se on tasan nolla tässä maksimissa elektrokylmissä, ei mitään kenttää, mutta tässä kun ne on eri avaruusaikavälillä eli ne vastakkaiset kentät, niin se efekti on nolla, mutta kentät ei ole nolla. Se on se pointti. Että se olisi, kun mä muistaisin, sä ehkä tiedät sen nimenkin, mutta se on amerikkalainen kaveri. Bearden. Bearden. Että sillä on tämmöinen, se on puhunut tästä paljon ja mä en jossain vaiheessa ottanut pätkiäkään otavissa, koska se matematiikka on niin onnettomasti, mutta kyllä saattaa olla, että se intuitio on oikea loppujen lopuksi.
Laosi, Kanan, tuolla Venäjällä, Joo, se olisi jokin, että se olisi tänään, että sitten nyt silläkin voisi olla niin kuin, voisi ymmärtää tässä, mä en nyt toisi jostain muista sen edeltäen tähän, että yksi on nämä havainnot, joissa ikäännyttyjä kaukaisesta kohteesta, jossa astuu fysiikallisessa skaalassa tulee tulevaisuus signaali ja tulee menneisyydestä signaali ja tulee äärettömän näköisesti signaali tästä hetkestä. Se oli se väittämä, mutta tämmöistä on havaittu, mä en vieläkään tiedä onko havaittu, mutta se sopisi tähän, että nämä ajansuunta voi olla molemmat. Voi mennä molemmat. Niin, sitä on ainakin väitetty, että tämä kotsojalajin peli, sen avulla olisi pystytty havaitsemaan signaaleja. Joo, mä en todella tiedä tulevaisuudesta. Sitä oli tutkittu tuolla, sitten on Kiljokin tuollainen kultapuu vähän samaa tuolla, niin siinä on vähän selostusta siitä, siitäkin sivutaan sitä. Niin tuota, se oli tuolla Novosibirskissa, Novosibirskin lähellä sijaitseva ilmavoimien tukikohta, jossa oli iso talousuoro ja tutkimusyksikkö 60-70-luvulla joskus se tutki siellä muun muassa tätä Kotsojalajin peiliä. Jotakosakin nimenomaan jotakosakin peiliä oli tämä. Ja se sopisi kyllä kolmalainen ja on tullut vielä aivan loistavasti. On mäkin sitä joskus kirjoitunut. Sitten olisi tämä samanaikaisuus, se olisi tämä konttitieto. Se olisi sellainen tavalla, että olisi silmäri tavallaan. Ja mä liittän sitä silmärin korrelaatiota, se voi olla mahdollista. Onko Jaakolla vielä kysymyksiä? Ei jaksa. Joo. Sadeelen synttä. Mä en tiedä, tunteeko kukaan sadeelia. Laajatiedon yhteistyöstä, niin ihan hänellä on tänään synttä. Tänään oli poikkeuksellisesti sen takia vähän aikaisemmin tämä tilaisuus, jos joku haluaa sitten mennä jatkoille sinne synttäleille. Mun täytyy kyllä lähteä pian. Mun täytyy jo tulla 80 sen jälkeen juniin. Mun täytyy lähteä horpailemaan sinne asemalle, että oli vähän vaikeaa, mutta että mikä tässä on suojintie? Se on tuosta noin tuonne suoraan. Tuonne suoraan. Onko se ihan suoraan makkoleita? Tuosta tuonne päin, pohjoiseen päin. Joo, eikä sen kummempaa. Ei. Mä tein semmoisen pitkän kiekulan tuossa ja kyselin siitä ilmalta ihmiseltä. Niin kyllä, joo. Se joku kaveri lähti opastamaan. Ja löysin joo.